No niin, se on morjes taas pitkästä aikaa. Nyt olisi tällainen herkkupala kaupana. Tai tiedän nyt sitten, mutta kyllä tää hyvä on. No, tää on 80. Ootas nyt mä näytän. Vittu sitten valoa saa millään, et sen näkis. Kanavat on tehty. Imukaulat kohdistettu. Minähän mä taas kuvailen. Se on nyt vakionokka kiinni. Se kulki sen 70, vähän reilu, 75 ehkä jotain. Mä laitan sinne Narakun V2 nokan. Ja myyn ton paketin 300. Että jos jotain kiinnostaa, niin ottaa yhteyttä. Niin, sellainen. Venttilikoppa tietysti kuuttuu. Sähköt vaattasin mielellään kyllä pois, kun mä tarvii magneeto. Tuon käämit saa jäädä, mutta magneetto tarvisi. Sitten asia. Tai asia ja asiaa. Tuossa on valmistumassa. Tästä helvetin vanhoista lohkoista, niistä kasataan 90 konetta. Siirrytään tänne hämärästä valoon. Kun tätä on tullut tehtyä, tai mitään ihmeellistä tehtyä, mutta nyt sinne on laitettu. Nyt siellä sopii olemaan tää. Jos katsoo, tää tulis valoa. Nyt jotakin näyttää niin pimeät nyt. No, näin. Eli nyt on tää magneetokeskiö. Onks nyt tänne kaatu kalja siis? Noin. Niin se magneet tos. Sinne on nyt tehty sitten tollanen. Se on tehty näin. Se oli pakko tehdä näin. Tuohon täytyy vielä kierteet. No nythän tää tarttuu sitten. Katsotaan, jos mä saisin sen nyt. Tuo kiilolleen. Noin. Äkkiä toi tuohon pää. Se on just jämpti sinne. Nythän sit täytyy porata pikkusen soikiot reijät. Sitten, tää impulssianturi. Se on justiinsa siellä kohdallaan. Nytten. Mutta tälle täytyy nyt porata reiä. Tähän täytyy tehdä jonkunnäköinen ajoituslevy, kun eihän näitä ajoitusmerkkejä enää millään, tai siis eihän tästä olekaan. Tästä täytyy määritellä uudestaan sytytyshetki. Eli täytyisi tehdä tähän joku levy. Ja ongelmassa toiseen, jopas heijastelee. Vittu, kun mä kurkottelen tonne. Eihän tää tänne sovi. No. Näistä nyt voi väärikkää päin laittaa. Sitten täytyy leikata pittu pois niin paljon, että se sopii. Taas mä en näe, mihin mä kuvaan, kun mä selitän vittu ihan mitä sattuu. Tai mitä sattuu. Eli tää on täällä. Tuolta piti sorvata pois, noit muttereet piti lyhentää kaikki, että staattori sai tarpeeksi syvälle. Noit on visonnettu ja viilattu noit reikiä. Johdot on. Magneet on, tää on kyllä helvetin kevyt ja massa on kyllä pienellä kehällä. Tuohon täytyis vetää kierteitä nyt sitten ja laittaa se näin. Ja sitten keksii toi ropelli vielä, mutta ongelmat on tehty ratkottavaksi. Että ei muuta, sellaista nyt sitten oli tänään. Nyt täytyy laittaa, tai katsoa. Vittu, 10 uutisia. Ne on jo menossa. Oi vittu. No ei se mitään. Katsellaan. Se on moro.